Death Egg Zone. Eikö siitä tullutkaan kakkosäktiä sit? Paskat. No, nyt ollaan sitten Kuolemanmunagalaksissa. Eikö Zonessa? Tää on ihan paskaa. Tää on ihan superpaskaa. Ei niinku mitään rajaa. Joo, mä sanon taas, että tää on paskaa, mut kun tämä on paskaa. Siis tämä on kirjaimellista paskaa. Niinku... sitä itseään. Oikeesti. Tässä ei oo mitään järkeä. No, kattokaa nyt oikeesti tätä. Tää on vaan tällaista helvettipersettä. Tää on joka paikas piikkejä. Joka paikas viholli vittusia. Ja mitä saatana tää tapahtuu? Täällä on suoja. Ai, tässä on sähköä, mutta... Hei, toi on kiva ääni. Hell. Ai, tosta menettää se pakka. Niin. Sähköstä menettää sähkösuojan. Vittu, mä viihaan tää paikkaa. Tänä on ihan tässä vittu. Laitaan joku painovoimakenttä. No joo, mitä vittua? Tää on paskaa. Mä haluan pois täältä. Joo. Mikäs vittu tää on? Ah, älkää sähköttäkö persettäni. Joo. Joo. Hei, se on checkpoint. Vittu. Niin menen siihen. Mä menen tätä kautta. Ah! No ei sitten. Joo. Ei jumalauta! Sähkökenttä! Ui vittu mä sen. Hei, tää on kiva! Jaa. Haistakaa vittu, mä haan nimittäin sen sähkösuojan. Mitä vittua? Yes. Ei hitto, mä oon pro. Hitto, mä oon niin vitun HC. Mitä rajaa? Ei mitään vitun rajaa. Saatana. Tää on taas meiningit käynnissä. Sähkösuojan poimilla mennään. Ei juma vittu! Joo. Mä oon ihan vitun HC. Joo. Tää on ihan perseestä oikeesti. Hei, mikä vittu? Ai, mä katsoin, että se oli sähkösuoja. Mutta ei säästä ollutkaan. Oi! Hissi. Ei! Jaa! Ai jaa! Ne lataa vittuutuu! Oi saatana! Mitä tää on? Mitä? Mä niinku, mun olis pitää mennä sen hissin päälle. Ei se mitään. Mä menen HC-reittiä. Mitäs tää on? Hei, tällä jumalautan painovoima ihan. Tulee mieleen ihan... Eli energisyys. Tulee mieleen Super Mario Galaxy. Melkein. Ham. Jump. Ai niin, noi pitää noin kaikki napit painaa tosta. Kai. Eiku, mitä vittua? Ei mitään tietoa. Joo, pitää ihan selvästi. Vielä kun osuis... Mä haluun osua sen... Noni. Sitten vielä toi yks. No, joho! Ei mennä oikeaan suuntaan. No voi jee, sus. Noni. Olipas taas vaikea. Mä muistan tänne... Kuolemanmunan helvetin tästä jutusta pelkästään niinku sen, että tämän kakkosakti on sellaista jumalatonta painovoimakujailua. Se on ihan perseestä. Oi, taas tällä. Joo. Ei voi niinku yhtään enempää kierrellä. Mitä vittua? Minä olen Rinkula. Joo, niin tota hissiä ei olisi välttämättä kannattanut aktivoida.
En mä muuten... Oikeesti nyt herää kysy. Vitun Tails, älä vittu mene siihen. Mä en vittu pääse enää pois täällä. Koska toi vitun Tails menee aina tohon. Noni! Noni vittu. Kuin saatana, toi oli... Jumalatonta paskaa. Mun ei ois ehkä pitänyt hakea niitä vitun rinkuloita. Tuo nyt menee takaisinpäin. Uudestaan tähän. Hei, eiks tähän pääse? Mä pääsen. Eikö tää ollu silmällä tehdä jotain, näköjään? No pitun heu! Vittu! Pitun heu tästä! Tää oli vielä äsken hauska ääni. Niin kauan kuin mun rinkulot, mun mitään väliä, jos mä otan osunut. Joo! Aha! Joo! Mitä vittua? Mitä helvettiä mä teleporttasin? Au. Ei! Älä! Huhhuh. Aiku, ai niin toi on tuo vitun laser! Oi vittu! Ei! Joo! Kuolla! Mä tallennan. Mä en enää ota yhtäkään osumaa! Okei. Hyvä sanoa samalla hetkellä, mä en ota yhtäkään osumaa, kun kuolla. Mä ihan perseestä. Johoho! Haistakaa vittu! Ehkä vittumaisen ääni ikinä, vaikka tuli äsken vähän hauskaa. Ehkä muuta rauhallisesti. Mulle ei käy mitään. Noni. Siinä meni! Nyt mä tallennan. No niin. Oh. Ai jaa! Mä sanoin... sain. Oi vittu. Mä oikeesti pelottaa tää. Joo, miten tästä niinku selviää? Näin. Joo. Se yrittää vangita minut noihin paskajuttuihin, ja sitten pyöräyttää minut tuohon laaserin. Joo. Onneksi mä osaan ottaa tuon rinkulan jolleen hienosti takaisin. Yes! Yes! Se oli kuolema mun... Muna... Sone... Part 1. Act 1. Seuraavana. Joo. Vittu. Joo. Ei ainakaan Act 2. Ensi kertaa taas. Hyvästi. Ei vielä hyvästi, kun nyt mennään!